nuorten keräsimme vaellustelttamme alle kasan ruohoa ja lehtiä ja nukuimme kuin metsän eläimet ekoalustamme päällä. Mutta nykyään meillä on mukana ihan oikeat ilmapatjat. Tämä kesäkäyttöön tarkoitettu makuualusta on 183 senttiä pitkä ja 52 senttiä leveä. Materiaali on tosi kestävää, joten sillä voi huoletta nukkua karummassakin maastossa. Patjassa on sisäänrakennettu pumppu, jolla sen saa pumpattua täyteen nopeimmillaan 1 minuutissa. Mitä täydemmäksi patjan pumppaa, sitä tukevampi ja lämpöisempi se on. Patjan mukana tulevaa pakkauspussia voi tarvittaessa käyttää tyynynä. Makualustan pehmeys on ihan luksusta pitkän vaelluksen päätteeksi. 5 sentin paksuus eristää hyvin maasta nousevaa kosteutta ja koleutta. Patja on helppo ja nopea tyhjentää. Se pakkautuu pieneen kokoon ja painaa vain 560 grammaa. Tähän ostokseen olemme todellakin olleet tyytyväisiä.